Telkkäpä minä siis sitä taas. Ja sitten sitä, että tässä olisi kukkit servuteille, että pistän IP:n tonne Descriptionin alalaatikkoon. Sinne mä sen tungen. Niin, nyt se vähän rakenteella kaikkea jännää tänne ennen kuin päästään teijät tänne. Esimerkiksi jailit. Ne mä teen ilman. Sitten olisi myös tämä, mutta Lordenit. Mitä? Bed. Tommonen laki. Mä hommaan tämän paljon paremman tähän, tai tämä Joo, ja teen tätä varttelin 4 yöllä. Lauantai ja aamu. Okei, mä täytän, kun mä kuulostan väsyneltä. Niin. Et. Se olisi teille ja te kyllä pyytää modit, mutta että sitä isompia saa kyllä. Niinku mäkin olen vaikka Ovneri. Niin. No, mä laitan tämä kunnollisen tähän näin ja katsotaan muut jännää kaupan ja muuta, niin päästetään servusta. Joo, ja mahtuu, oliko se 150 pelaajaa? Tilaa riittää. Toivottavasti pelaajia tulee myös. Vaikka tässä näin päällä. Tuollakin jo. Täällä. Juu, pelaan FTVtä. Ja yksi juttu täältä näin. Mulla on tässäkin servu. Mutta sekin toimii. Mutta mulla on jaksanut pistää sitä. Minä käytän tätä jutskaa. Porterangan forwardia. Täällä näin ja sit myös kaikki muut jännää. Niin, menemme tässä servulla ja täällä on vähän muutakin. Ja kitit on myös, tämä on ihan omat. Mä laittaa semmosen, et voi tehdä oman kitin. Mä olisin tehnyt tämmösen kitin, ei noita, vaan eikä nämä. Tämmösen kitin. Kun ei onnistunut. Se oli voi. Toimikohan tämä? Eipä tietenkään. Niin ja menemme tällä servulla sitten ja mä varmaan tehnyt tossa seuraavan päivän HPK 12 video. Varmaan just tässä näin. Eli riehutaan täällä servulla ja se saa adminit. Ei korkeampaa. Mitä se Ovneri? Se maksaa jo. On ihan kaikki komentojalla kaikille. No, mutta mennään sitten täällä. Oli jopa 99 ja mennään seuraavalla kerralla tämän parissa luultavasti.